Moi, mun nimi on Anni Jokitalo ja mä oon valmistumassa tänä keväänä kuvataiteilijaksi Lappi-ammattikorkeakoulusta. Ja mä en todennäköisesti ois tässä pisteessä nytten, ellei mä ois käynyt Joutsenon opiston kuvataiden linjaa 4 vuotta sitten. Voi rehellisesti sanoa, että se vuosi oli yksi mun elämän parhaimmista. Mä sain paljon uusia kavereita sieltä ja ihan valtava hyvät valmiudet lähteä jatko-opintoihin sen jälkeen. Jos sä haluat opiskella kuvataidetta ammattikorkeatasolla, niin sä et todennäköisesti tuu pääsemään sinne, ellei sä oo tosi hyvä. Tai sit jos sulla on jo jotain kuvataiteen opintoja taustalla. No, niitä mä lähdin sit hankkimaan Joutsenon opistolta ja ne oli kyllä tosi tarpeellisia. Mä pääsin kokeilemaan grafiikkaa, veistoa, valokuvausta. Kaikkea semmoista, mitä mä en ollut niin kun, no, mä oon yleensä vaan piirtänyt ja maalannut, niin mä en oo ennen päässyt kokeilemaan semmosia. Kun mä lopulta pääsin sinne pääsykokeisiin, niin mä huomasin, että siellä tosi moni oli sormisuussa esimerkiksi sen kanssa, että he ei ollut piirtänyt ennen elävää mallia. Mut mulla oli tosi itse varmaan olo siitä, koska mä Joutsenossa olin jo tehnyt sitä. Et se ei ollut mulle mikään uusi juttu. Niin tää kuvataiden linja on siitä hyvä, että sä pääset vähän jo kokeilemaan kaikkea ennen kuin sä menet sinne pääsykokeisiin. Ja hankkii sitä itsevarmuutta siihen, että sä et oo ihan uusien asioiden äärellä, kun sä oot menossa sinne. Ja ihan mun lemppari juttu siinä vuodessa oli se, että mä pystyin oikeesti keskittyyn pelkkään taiteen tekemiseen koko vuoden ajan. Mulla ei ollut mitään koulua tai mitään muita projekteja siinä taustalla, mitä olisi pitänyt koko ajan ajatella, vaan mä pystyn oikeasti keskittymään siihen luovaan tekemiseen koko vuoden ajaksi. Ja se kehitys, mitä siinä vuoden aikana tapahtui, oli ihan huimaa. Just kun sulla on se oma työpiste ja sulla on niitä matskuja siellä, niin sun ei tarvii miettiä, että voi ei, nyt mä tuhlaan näitä kaikki, kun mä kokeilen tämmösiä uusia juttuja. Voi vitsin, tai jos mä en pieleen, niin sit mut loppuu tää paperi vaikka, niin siitä ei tarvinnut murehtia siellä. Mä pystyn oikeasti vaan keskittymään siihen itsensä kehittämiseen ja niihin taitojen hankkimiseen niitä jatko-opintoja varten. Ja no, tälleen valmistumisen kynnyksellä ja mulla on tosi paljon juttuja, mitä voisin tehdä. Mä voin tehdä omia näyttelyitä, järjestää näyttelyitä mun kavereiden kanssa, alkaa tekemään vaikka sarjakuvia. Tai sit mä voin ottaa tilaustöitä, mä voin kuvittaa. Mä oon kuitenkin itse semmonen taiteilija, että mä en tykkää tehdä vaan jotain yhtä juttua, vaan mä mieluummin niin kun hankin mun tulot monesta lähteestä. Mikään päivä ei ole samanlainen kuin toinen. Ja se on yksi mun lempijutuista taiteilijana olemisessa, että sä voit tehdä mitä sä haluut. Se on luova ammatti. Mut joo, jos haluatte taidealan opetusta ja ette tiedä, miten pääsette ammattikorkeeseen ja ette oikein tiedä, mitä te teette tämän vuoden, niin hakekaa Joutsenoon. Se on oikeasti hyvä paikka. Ja vaikka käviskin niin, että sä et päätyisikään taidealan opintoihin lopulta, niin se on silti semmoinen vuosi, että se kannattaa käydä kokemassa. Sitä muistelee vielä pitkän ajan päästä.